Joo, rauhoitu. No ei Miro, hei. Se tunne kun saa paras taso skipata ja tulee yksi huonoimmista tasoista ja saat tiimiin 23 levelisen tyypin. Wow. No et oo tossa. Niin, eikä oo Prestige 70 ja olisin varmaan kakkosprestige 70, jos mä en olis ottanut Prestige. Mä hävittiin. Se tunne. No niin. Kiva. Joo. Taavi. Kiva mulla No. kuva. Kun sä soitit, niin sillä aikaa mulla näkyy, kun mä menin takas MV2, niin siinä näkyy Killcam taustalla. Noin tapahtuu, että mulkin näkyy Killcam. Joo, mulkin näkyy Killcam. Miksi tää jumittaa jossain hitos kypessä? Onko se arrestaa, kun se vaan tulee sellainen musta ruutu, kun joku lisää jonkun? Menee minne. Onko siellä Attuska? Hei, mitä vitsiä tälle nyt tapahtuu? Tää kuolet. Joo! No! Moi! Morjes. Jussi, kuuluuks tää? Kuuluu. Kun mä istun kahden kun pääs koneeseen eikä mulla on mikki, niin mä halusin varmistaa. Minä näin sinut siellä Mitä? tollasen jääpinkäisen. Ei mies. Jaha. Jätkö vaan. Onks tuolla toi Atsuska, kun mä kuvaan tästä tänään? Aivan. Ei ne voi tietää sun nimeä Henkiä siinä. salpaa hetki. Atte! Täällä on Tjata. välitis! Kämppäreille turpaan annamme me. Minä Jussi ei kuule. Joo, Hyvä, minä vedän. Tääkin rappasia. Juho. no. 6 killiä 20 kuolemaa. Venäjän ruoan. Nyt sä pilasit mun striikin. Tapan sut. No ihan heti toi ei kuule yhdestä iskusta passia. Ottakaa stunia sieltä. No mäkin sit kämppää. Joo, meikä flasha sitten ja kuoli. 2 HP, niin ei mitään muutakaan tehtäis kuin kämppää. No. Bullshit. Ei, Simpponi siellä. No. No. Tiedätkö mitä? No. Mulla on 35 tappoa, 21 kuolemaa. Plussalla oot. Mä aina. Pelaatko siellä päppää? Ei. Sitten Täällä en pelaa tällä hetkellä päffää. tonne. Mä pelaan MV2. Sitten kolmusta. Koska mun pitäisi poistaa ja ladata se uudestaan, koska se... No sanotaanko, että se vähän bugittaa. Rojus, mä en kyllä älystä. Mitä järkeä ton on ampuu RBG:llä mut metrin päästä? Manuel, mikä peli? Kuoliks itekin? No, Arctic Combat on se kyllä pelinä. Manuel! Manuela, mikä peli? ES. Älä viittien valehdella mulle. Ei jumalista. Ota stuni. Ei täältä koskaan tule mitään. No liikaa miinuksella. No, sit toi homo tulee. Mitä tehdään homoilla? Aina! Joo, meillä on niinku 6 tyyppiä vähemmän meidän tiimissä kuin noilla toisilla. Joo. No, Mä oon parempi pistolla kuin sinä millään muulla aseella. No joo, unissas. Tää? Ei mitään. Jonni. Päfässä on paljon enemmän enemmän aikaa kuin MV:ssä. Hyvä peli. Pelaa näin.
Roijus, mä toin ton helikopteri. Siberian sheep shit. Joo. Koneesta. Kone mitti. Mitä sitten? Mulla on niin hyvä taktiikka, että mä poistan kaikki turhat pätkät. No! No! Tarvitsee olla homo.